Tämä Jyväsjärveä ympäröivä rantaraitti on oiva paikka vaikkapa rullaluisteluun. Kesäkaudella täältä voi bongata muuten Kensu ry:n ja talvikaudella heidät löytää sitten Viitaniemen tekojäältä. Tänään Intona liikkeellä sarjassa tutustutaan Kensu ry:n toimintaan. Go to the start. Ready. Pam. Kensu ry:stä Aimo Väisänen, voisitko kertoa vähän sen teidän yhdistyksen toiminnasta? No meidän yhdistys on 46 perustettu ja tämä on monitoimiseura. Nykyisin meidän päälajimme on pikaluistelu, jonka tiimoilta tässä nyt ollaan kokoonnut ja talvikautena Viitaniemen tekojäällä sitä harrastetaan. Ja kesällä sitten rullaluistelu nyt tähän aikaan vuotta on sitten se toinen. Eli talvisin käytte siellä Viitaniemen tekojäällä treenailemassa pikaluistelua? Meillä on 3 kertaa viikossa ollut vuoro ja nyt seuraavalle ensi talvelle on toiveessa saada 4. vuoro lisää ja noin 1,5 tuntia kerrallaan vuorot kestää. Kenellekä on suunnattu tämmöinen pikaluistelu? No, tämähän sopii lapsesta vaariin, niin kuin tässä nyt edustan sitä ikäkuntaa. Meillä on lasten luistelukouluja, joissa noin 150-160 lasta käy talven mittaan harrastamassa, jossa sitten on myös erilaisia tasoryhmiä mukana myös. Mm. Ja sitten meitä veteraaneja, siellä on semmoinen 35 kilometriä. Miten teidän toimintaan muuten pääsee mukaan, jos haluaisi? Tulemalla Viitaniemen tekojäälle meidän luisteluvuoroilla ja sieltä sitten me lainaamme pikaluistimia tai sitten retkiluistimia. Ja ei kun harrastuksen mukaan. Sitten talviaikaan, niin oliko teillä myös Jyväsjärven jäällä? Tämä on ollut erinomainen harrastuspaikka sitten talvikautena ja sydänkautena, kun ovat saaneet aurattua radan tuohon ja pidettyä sitä siinä kunnossa, että sinne uskaltaa ylipäätään mennä. Eli talvella Kensu ry:llä on pikaluistelutoimintaa, mutta entä sitten kesäkaudella? No kesäisin. Me järjestetään rullaluistelukouluja lapsille ja aiemmin kesinä myös aikuisille, mutta sinne voi tulla aikuisetkin kyllä lasten kouluihin mukaan. No, missä sitten voi harrastaa rullaluistelua täällä Jyväskylän seudulla? No, tämä Jyväskylän rantaraitti on mitä mainioin paikka harrastaa. Tässä ei ole tällaisia liittymiä, vaarallisia liittymiä. Ja sitten toinen paikka on tuolla Laukaantien varsi, joka on erinomainen asfaltti, joka on hiljattain sinne uusittu. Siellä voi ottaa saulaukset sitten avuksi niihin mäkiin, joita tässä tulee ylävartalollekin vähän harjoitusta. No, kenellekin tämmöinen luisteluharrastus sitten käy? No, luisteluharrastus on käy tosiaankin kenelle vaan, että muun muassa hieman ylipainoisetkin voi harrastaa, että kuormitus ei ole sellaista iskukuormitusta, niin kuin esimerkiksi juoksu kesäaikaan, rullaluistiminen, jos tasapaino on niin paljon hyvä, niin pystyy harrastamaan puhumattakaan talviaikaan sitten pika- tai retkiluistimin. Retkiluistelussa voi käyttää vielä sauvoja avuna, niin siinä tulee sitten ylävartalokin rasituksia. Kensu ry:n jäsen Risto Oikarinen, mikä on Jyväskieppi? Jyväskieppi on lyhyesti sanottuna koko vuoden käsittävä urheilukierros, joka käsittää 6 lajia. Se alkaa tammikuussa luistelulla ja päättyy juoksuun syyskuussa. Ja siihen väliin mahtuu hiihtämiset, suunnistukset, soudut, pyöräilyt ja lopuksi sitten se juoksukilpailu. Ja tämä on puhtaasti semmoinen puulaaki kisa. Joskus siellä on vierailevia huippu-urheilijoita, jotka käy vähän herkistelemässä ja katsomassa, missä mennään. Mutta tämä on tämmöinen, jossa meillä on melkein vauvasta vaariin osallistujia. Eli hyvin nuoria ja sitten on vielä hyvin vanhojakin, koska kuitenkin ne matkat on aika kohtuullisia. Pikaluistelussa mennään 10 kilometriä ja hiihossa me hiihdämme noin 30 kilometriä. Toisaalta kilpaan, se on aika kova matka sitten, kun mennään kovaa. Ja juoksu tai suunnistuskin, niin se on noin 10 kilometriä, vaihtelee 8-12 kilometriä. Ja soutu nyt on semmoinen 15 kilometriä suurin piirtein. Siinä voi itse valita sitten, ottaako rasitusastetta sieltä kirkkoveneestä vai kajaakista vai soutuveneestä ihan.
Ja pyöräily on, oli 50 kilometriä, mutta me lyhennettiin sitä jonkin verran. Nyt pyöräillään noin 30 kilometriä. Ja loppukisa, eli se juoksukisa, on noin 15 kilometriä, vähän alle 12-13 kilometriä. Kinnusen Werneri Kensu ry:stä. Sut on nähty tuossa hetki sitten pikaluistelua harrastamassa ja nyt te oot sitten tässä Jyväsjärven rannassa ja rullaluistimet tulossa jalkoihin. Kyllä. No, voisitko kertoa näistä harrastuksista? No, itellä päällä on se jäällä oleva pikaluistelu. Että siellä tulee kiertettyä viime kauden kiersin B-maajoukkoja mukana ympäri maailmaa ja leireille ja kilpailin sitten. Yritin haastaa näitä meidän A-maajoukkojen luistelijoita Koskela Pekka ja Poutala Mika. Mitenkäs onnistui? No, vielä jäi vähän hampaakolo, ettei ihan pystynyt siihen mihinkä itse olisi ehkä halunnut, mutta tulevaisuus näyttää, että kuinka lähelle pääsee, vaan pääsee ohi jopa. Okei, ensi talvena sitten. Kyllä, tai no. Tulevina kausina vielä enemmän. No. Ensi kausi voi olla vielä aika. No, entäs tällainen kesäaikaa sitten? No, kesäaikana tulee sitten tehtyä erilaista treeniä tuohon, mikä hyödyttää sitä talvea taas. Niin, rullaluistelu on yksi näistä muodoista ja sieltä tulee kilometrejä hyvin mittariin. No, sulla on nämä pari lajia, mitkä aika hyvin kattaa niin kuin ympäri vuoden, että niitä pystyy treenaamaan sitten kesällä ja talvella. Mutta mitä sanoisit semmoiselle tyypille, kuka esimerkiksi miettii samanlaista komboa? Mitenkä innostasit mukaan? No siis tää on aivan huikea systeemi, että vähän samantyylinen laji, mutta kuitenkin eri lajit, että molemmissa on ne omat hienoudet. Mm. Että sitten siinä hyvin tulee niin kuin esiin niin kuin molempia lajeja parhaat puolet aina. Jompikumpi tykkää tietenkin aina kesälajeista, kesällä enemmän kuin on lämpintä ja näin. Mm. Suomessa tuo pikaluistelu saattaa olla, jos ei ulkomaille pääse vetämään, niin hieman kylmää. Aivan. Kyllä se itse tykkää taas enemmän tästä jäähommasta. Mm.